Juha Sipilä, sanoin juuri äsken, että edellytyksiä yhteiskuntasopimusneuvotteluiden jatkamiselle ei ole tällä hetkellä, mutta ovi ei ole silti kiinni. Mitä ihmettä se tarkoittaa? Täysin ristiriitainen viesti. No, oikeasti ei ole. Se tarkoittaa sitä, että meillä on käytännössä helmikuuhun saakka aikaa. Silloin nimittäin hallitus tuo eduskunnalle pakkolait, jotka koskee kilpailukykytoimia. Sinne saakka keskusteluita voidaan käydä, katsoa, syntyykö mitään sopimusta. Nyt seuraavaksi kuitenkin pureudutaan paikallisen sopimisen edistämiseen. Ja tätä ei haluttu tässä vaiheessa kytkeä yhteen yhteiskuntasopimukseen. Eli seuraavaksi partit neuvottelee siitä, syntyykö mitään edellytyksiä sille, että voidaan sopimalla katsoa, miten TESeihin laitetaan paikallinen sopiminen. Jos syntyy, niin se voi tarkoittaa sitä, että sitten syntyy myöskin yhteiskunta, sopimus ja palkkamaltti ja kaikki kaunis. Mutta jos sitä ei synny, hallituksen pitää mennä paikallisessa sopimisessa lainsäädäntökautta ja silloin ei myöskään yhteiskuntasopimusta synny.